No niin, tervetuloa uuden ohjelman pariin. X-Wingin miniattyyripeli. Ja ollaan tässä lähdetty ihan tämmöistä perusteista ja olisi tarkoitus tämmönen useita erilaisia videoita tehdä. Tässä ensimmäisessä nyt sitten on käyty ihan otettu tämä ensimmäinen missioni tuolta sääntökirjasta sivulta 22. Ja kyseessähän on siis shuttlen eskorttaaminen tuonne toiselle puolelle pelialuetta. Hyvin yksinkertainen missio, jossa on sitten 2 perus TIE Fighteria, Academy-pilotteja ja sitten kapinallisilla tuo Red Squadron pilotti ja sitten tuo Senators Shuttle. Shuttlen tavoitteenahan on päästä tuolta vastustajan puolelta ulos. Depoamisesta sen verran, että niin kuin tuossa alussa näkyikin, niin tuo Shuttle aloittaa keskeltä ja enintään rangen 1 päähän laitettu. Ja sitten tuo X-Wingin voi laittaa rangelle 2. Vastustaja TIE Fighterit, Imperium aloittaa rangelta 2. Ja aika simppeli tehtävä tosiaan. Imperiumin tehtävänä tuhota Shuttle ja kapinallisen tehtävänä saattaa Shuttle sitten eteenpäin. Shuttlehan liikkuu ensimmäisenä, eli se on periaatteessa pilot skill 0. Ja tänhän voi pelata myös semmoisella 100 pisteen squadeilla, jolloin tulee pieniä muutoksia tuohon Shuttlen kestävyyteen. Normaalisti tuolla Shuttlella on 6 hull pointtia ja 2 agilityöaseita siinä ei ole. Erikoissääntönä X-Wing voi antaa silloin, kun se on rangella 1 liikkeensä jälkeen tuosta Shuttlesta, niin se voi ottaa actionina protectin, jolloin se antaa tuolle Shuttlelle 1 evade-tokenin, mutta muuten ei erikoisempia sääntöjä ole. Imperiumin erikoissääntö on sitten se, että periaatteessa TIE Fighterit on loputtamista, eli jos 1 tuhotaan, niin seuraavan saa sitten uudestaan tuolta aloittaa rangelta 1 omalta puolelta, eli varsinaisesti hirveää haittaa niiden menettämisestä ei ole, eli X-Wingin tehtävä on enemmänkin niin kuin sitten tuhota niitä tuossa matkalla. Tässä on testattu uutta pelimattoa, mikä tuli tuolta ihan Yhdysvalloista asti. Piti tilata tämmönen HCD Suppliesin Starfield Gaming Mat. Ja se on materiaalinen, se on semmoista samantyyppinen kuin tämmönen pehmeä hiirimatto. Et siinä on tämmönen kumitausta ja siinä on kangasprintti. Oikeastaan tosi hyvän tuntunen. Ainoa oikeastaan haittapuoli on se, että se ei ole täysin 36 tuumaa kertaa 36 tuumaa, niin kuin siinä paketissa lukee, vaan se on muutaman tuuman 10 tai tuuman 8/osia sitten liian lyhyt jokaiselta sivulta, että se ei ihan täyttä sitä 36 ole. Ja lisäksi nuo kulmat on pyöristetty, mutta marginaali on sen verran pieni, että sitä ei hirveästi haittaa. Tässä näin sitten TIE Fighterit etenevät hyvää vauhtia ja melkein lentävät jo ohi, mutta se taitaa sitten tuolla, otetaan barrel rolli oikeaan suuntaan, niin saadaan Shuttle tuohon hyvin seuraavaksi sitten osumaan. Tämä on tämä ensimmäinen Battle Report-tyyppinen, vähän useita erilaisia ideoita, että on tämmöistä Fly Casual, joka on sitten näitä skenaarioita, epikkiä, ja sitten ihan tämmöisiä vähän ehkä erikoisempia skenaarioita, mitä löytyy muun muassa Mission Controlin puolelta FFGn sivulta, kun pelaajat ovat tehneet omia skenaarioita tähän peliin. Sitten suunnitelmissa on myös tämmöinen vähän totisempi 100 pisteiden turnausten niin sanottu hampaat irvessä Battle Reportit, joihin sitten otetaan ihan pelin aikainen kommentointi mukaan. Tästä on nyt leikattu tuo suunnitteluvaihe pois, koska se on ihan vaan videota nopeuttaaksemme on tällainen päätös tehty. Lisäksi tässä katsotaan vähän, että millaista laatua me saadaan, että kuvaushetkellä oli jo melkoisen hämärää, että nuo valot eivät nyt välttämättä ole riittävät, niin täytyy sitten tällä kommentoinnilla selittää. Sitten on tarkoitus ehkä käydä läpi jotain pieniä taktiikoita, mitä tulee noista aluksista. Eli tämmöisiä vähän erikoisempia komboja. Ja sitten mikäli tarvetta on, niin voidaan ottaa tämmöisiä perusteita.
hyvin lyhyitä videopätkiä. Ja tää ihan liittyy tähän Porin X-Wing-skeneen, joka on räjähtänyt aika lailla käsistä tässä viime aikoina, että laivastot on suurentuneet kaikilla aika paljon ja siellä on Porin pelikaupalla pelataan liigaakin. Ja niin kuin näkyy, niin hirveästi ei saada vahinkoa aikaiseksi, että tuo X-Wing on nyt yhden hulpoitin saanut tuosta TIE Fighterista ammuttua. Ja tässä otin tuon Protect Actionin justiinsa tuolle Shuttlelle ja vastustaja menee, Shuttle väistää, se on 2 väistöä, joutuu käyttämään sen Focus tai tämän Protect Actionista saadun evaden, että väistetään nuo osumat. Toinen TIE Fighteri ampuu seuraavaksi. Ja aika tehokkaalla. Se on hit ja crit. Tai 2 osumaa ja kritti, mutta tuohon Shuttleen ei voi kritikalleja tulla, niin ne on kaikki aina hittejä. Ja täysin epäonnistuneet vihreät nopat ja 3 osumaa. Ja Shuttlella 3 hullpointtia jäljellä. Shuttle voi tosiaan liikkua 2 suoraan eteenpäin tai sitten loivat ykköset molempiin suuntiin, mutta muita liikkeitä sillä ei ole. Tässä liikutaan taas 2 eteenpäin. Ajattelin, että mennään täysillä tästä näin ja yritetään parhaamme. Sitten seuraavana vuorossa TIE Fighterit pilotskillillä 1. Sieltä tulee 3 K-käännös. Ja K-käännöksestähän seuraa aina stressiä sitten, joka estää tuon actionin ottamiseen. Mutta toisaalta vastaavasti saadaan suunta vaihdettua hyvinkin rivakasti. Sitten tulee TIE Fighterin tämmönen yksi parhaimpia liikkeitä, eli jyrkkä 1, joka antaa melkoisen hyvät manööverimahdollisuudet. Ja päästään suoraan tuohon Shuttlen taakse ja ihan varmasti rangalta 1 päästään ampumaan, jolloin TIE Fighterikin alkaa olemaan suhteellisen vaarallinen 3 noppaa heittäessään ja saa vielä fokuksenkin tuossa otettua. X-Wingi yrittää 4 K-käännöksellä eteenpäin päästä tuhoamaan tuon TIE Fighterin, joka on tuossa Shuttlessa kiinni. Tässä ensimmäisessä missionissa ei ole asteroideja, ainakaan ohjekirjan mukaan, eli ne on jätetty pois. Asteroidithan voisi tähän lisätä, jolloin siitä saisi vähän enemmän liikettä. Mutta ajattelimme, että mennään ihan ohjekirjan mukaan, että niin kuin skenaariot on siinä laitettu, niin ei oteta mitään semmoista ylimääräistä. X-Wingi ei saa actionia, koska teki K-käännöksen, ampuu rangelta 1 nipin napin ja sieltä tulee 1 hitti, joka on pikkasen alle keskiarvon, puolet keskimäärin pitäisi osua. Sehän väistetään hienosti, mitään ei kummallisempaa tapahdu. Ja seuraavaksi TIE Fighterit pääsevätkin rankomaan Shuttlea ihan tuelta. Takinmainen näyttää olevan rangelta 3. Korjan rangella 2. Eli ei saanut mitään ylimääräistä vihreätä noppaa puolustukseen. Onnistuu väistöissä kuitenkin. Ja sen jälkeen tulee rangelta 1. Ja siellä on 3 osumaa ja käytetään fokus siihen. Onnistuu väistämään 1. Ja Shuttlella on yksi hullpointti jäljellä, eli aika heikolta näyttää puolessa välissä olla ja vielä puolet on niin kuin jäljellä. Ja taas hypättiin yli tuon suunnitteluvaiheen, siirrytään tuohon seuraavaan vaiheeseen ja sitten Shuttle yrittää pientä manööveriä, siinä otetaan tuo loiva 1 oikealle ja yritetään saada ehkä tuota X-Wingia hiukan tuohon eteen. Ongelmahan on se, että blokkereinahan TIE Fighterin Academy-pilotit on ihan loistavia, koska ne liikkuvat ensin, niin ne on aina tiellä luonnostaan. Ja siellä pysytään edelleen hyvin tuossa Firing Arkissa, eli alushan ei pysty
juurikaan pakenemaan omaa firing-arkkiaan ilman engine upgradeja. Ja koska Imperium-pelaajilla ei sinänsä ole mitään väliä, kuinka TIE Fighterita säästellään, niin koska niitähän saa lisää. Eli Endphaseissa, kun kaikki tokenit otetaan pois, niin Imperium-pelaaja saa tuhottujen TIE Fighterien tilalle laittaa uuden tonne rangelle 1 omaan reunaan, että turhaan noita on säästellä, että aika lailla fokusilla mennään tässä. Että kyllä tää on, näyttää aika pahalta, että 2 TIE Fighteria on siellä jo. Ja oli rangella 1 tuo X-Wing ja tekee taas tuon Protect Actionin, joka on taas skenaariokohtainen ja ottaa yhden Evade-tokenin. Ja taas yritetään rangelta 1 sitten. TIE Fighterinhan pystyy tuhoamaan yhdellä, mutta nyt nopat ei. Siinä oli 2 tyhjää, 1 fokus ja 1 hitti. Ja se ei kyllä tule pelastamaan kovinkaan paljon. No, se perus vihreät nopat, eli 3 tyhjää vastaavasti sitten taas. Molemmat TIE Fighterit hiukan vahingoittuneita, mutta ennen kuin alus poistetaan kokonaan, niin sehän on aina yhtä vaarallinen. Ja seuraavaksi onkin sitten TIE Fighterien vuoro. Takimainen ampuu ensin. Se oli tehnyt vihreän liikkeen, se sai sen stressin pois. Saa actionin. Kakkosrangelta. Käyttää fokuksen, 2 fokusta. Ja nyt pitäisi olla vähintään 1. Joo, ja yksi evade tulee sieltä ja evade on pakko käyttää tuolta tuo tokeni, jotta tuo shuttle pysyy hengissä. Ja seuraavaksi tuleekin rangelta 1 sitten ihan selkeästi noin. Tarkistetaan, että ollaanko tässä firing-arkissa, että pikkasen hakuammunta, että josko se olisi, ei, kulma sinne jää kuitenkin, että TIE Fighter pääsee ampumaan rangelta 1. Pahalta näyttää, mutta ihmeitä saattaisi tapahtua, tulisiko sieltä tyhjiä. No, sieltä tulee 3 hittiä ja se on siinä, että sinne ei tarvitse fokusta käyttää, että mitään ei ole tehtävissä. Että Imperiumille menee voitto. Shuttle on tuhoutunut. Joo, kertokaa mitä piditte ja jos teillä on ideoita, minkä tyyppistä haluatte, koitetaan saada pelikaupalta ja sitten ihan muitakin näitä otteluita kuvattua. Ei muuta kuin päivän jatkoa.